No niin, ajattelin kertoa tuosta X-Model of Employee Engagement, joka toi Blessing White on tehnyt. Tässä mä oon vähän kehittänyt sitä eteenpäin. He käyttivät X, minä käytän pisaraa. Tämä kuvastaa vähän sitä, että organisaatioissa on yksilöitä ja sitten on se infrastruktuuri. Ja näiden kummankin yhtälö pitäisi saada aikaiseksi jotain positiivista. Eli jos yksilö tekee ahkerasti omia töitään, mutta ei oikein ole synkassa organisaation tavoitteiden kanssa, niin silloin hän on kyllä ahkera, mutta ei oikein saa aikaiseksi sitä, mitä tarttis. Kun ihminen taas tekee tosi paljon sitä, mitä tarvitsee, mutta ei saavuta sitä omaa tulosta, niin hän palaa pohjaa. Ja silloin kun hän on oikein motivoitunut, hän toteuttaa omia haaveitaan ja unelmiaan, toiveitaan, kuten myös organisaation tahtotilaa ja tehokkuutta. Se, joka ei tätä tee, hän ei ole sitoutunut. Hän voi ruveta levittämään pahaa ilmapiiriä ympäristössään, mutta kumminkin tämä suurin yhteisö koostuu ei vielä sitoutuneista. Ja he palloilevat ympäri ämpäri kautta kutakuinkin missä milloinkin. Ja siihen tarvii olla toimenpiteitä ja henkilöpoliittisia suunnitelmia, miten nämä saadaan toteuttaa omia toiveitaan, kuten organisaation halumuksia. Ja tätä on vähän tutkittu, että kun organisaatio antaa työntekijälle mahdollisuutta palauttaa omasta työstään omalle yhteisölleen, niin silloin hän on motivoituneempi, sitoutuneempi ja iloisempi. Ja Google ja monet muut organisaatiot on käyttänyt paljon tätä 20% timea, että tarkoittaa sitä, että jos on 5-päiväinen viikko, niin 1 päivä viikossa tehdään ihan omia juttuja. HP:lla on 15%, M3 taitaa olla 5%, joo. Mutta kumminkin Google on poistanut sen 20% ajan, kun moni ei osaa oikein hallita sitä, että miten sen järkevästi toteuttaisi. Kumminkin toi Daniel Pink kertoo semmosesta, että kun on oma hallintoa, on tarkoitusta, niin sitten saavuttaa ton korkeamman hallitsemistilan, mastery, jolloin Harvardin business-mallin mukaan toi HR-poliittiset tavoitteet, niistä saa tulosta. Ja pitkällä aikavälillä se tuottaa sitten ympäristöllisiä vaikutuksia ja sisäisiä oppeja. Ympäristö taas kouluttaa ei nyt henkilökuntaa, mutta kumminkin potentiaalista henkilökuntaa esimerkiksi sairaanhoitajia sairaaloille. Ja sisällä opitaan optimoimaan sitä omaa toimintaansa. Ja tätä kautta se rata pyörii. Yhteisvoimin saavutetaan korkeampia tuloksia.